Lusikat on varmaan ehkä se ikonisin haukiviehen, mitä voitaisiin omalla tavallaan kuvitella. Se kaikkien vieheiden isä ja äiti, mistä kaikki on lähtenyt. Eli peltiä on taivutettu monella monella tavalla vuosisatoja. Ja lusikatkin omaa Suomessa hyvin hyvin pitkän perintiin. Varmaan tunnetuimmat lusikan valmistajat, jotka metallisia lusikoita on valmistanut, on omalla tavallaan Beette, eli Nilsmaster ja tietysti Kuusamo. Löytyykö meistä kalastajista kovinkaan monta, jotka ei olisi kalastanut Kuusamon professorilla, räsäsellä, krokotiililla, 80 millisellä eli 8 senttisellä, 7 senttisellä. Nämä on varmaan niin kuin vähän sellainen kalastuksen verenperimää Suomessa nämä lusikat. Lusikoita voi heitellä hyvin monella erilaisella vavoilla. Monilla on mökillä se yleisvapa, millä heitetään lusikat, lipat, vaaput, kaikki muut vastaavat. Se toimii oikein hyvin. Sitten jos oikein aletaan hifistelemään, niin moni tykkää käyttää lusikoilla jopa vähän pidempiä keppejä, mutta varmaan niin kuin se yleisin, jos ajatellaan, että tässä mulla on itselleni lusikkavapa, millä heitä myös hauki jigit, niin on 7,6 jalkainen apty 60 grammaa, joka kyljessä mulla on 2,5 tonninen avokela. Siimana on 0,20 kuitusiima, joka taas auttaa sitä, että ohuena lentää paremmin, leikkaa vettä paremmin ja omalla tavallaan tuo siihen vähän herkkyyttä siihen touhuun. Lusikoita voi myös heitellä jigivavolle jos sellaisia löytyy, tai just nimenomaan niillä yleisvavoilla, minkä mainitsin. Et siinä ei ole niin mitään, mutta jos nyt puhutaan modernista tai tämän päivän hauen kalastuksesta, niin monofiilisiimat ei ehkä nyt kuitenkaan ole sit se juttu. Eli pyrkikää laittaa se kuitusiima siihen hauen pyyntiin, niin saa ne tärpit paremmin perille ja ennen kaikkea paremmin ne kalat kotiutettua sieltä. Ja se monofiili on senkin takia vähän huono, että kun moni, moni, lapsi aloittelee nimenomaan lusikolla kalastamaan. Ja kun se jää helposti lasten heittopituudet, menee sinne kaiselikoihin ja muihin. Ja kun sitä viehettä revitään sieltä pois, niin monofiili toimii aika hyvin jousena. Ja siinä vaiheessa viehe sieltä irtoa, niin se saattaa tulla kun luoti sieltä veneeseen. Eli se kuitusiima auttaa siinäkin, että sitä jousivoimaa siinä hommassa ei tarvita. Ja toinen juttu, että se kuitu on sen verran vahvempaa, että sillä saa ne vieheet kotiutettua myös sieltä kaisloista. Vetämällä vaan kohti suoraan itsensä päisellä vavalla ja kietomalla sen siiman esimerkiksi puukapulan ympärille. Voisi sanoa, että jos ajatellaan sitä lusikoiden uittoa, niin ne voisi siinä uitossa ne voisi rakentaa tai lajitella oikeastaan kahteen kategoriaan. On niin kuin perinteisesti nopeasti uppovat, vähän paksumpi peltiset lusikat ja sitten on ohuet, ohuempi peltiset, vähän niin kuin voisi sanoa sitaatessa leijalusikat, missä tulee sitten ihan erilainen efekti sinne veteen. Ja käydään vähän läpi tätä efektiä pari eri lusikkamallin avulla. Tässä meillä nyt on kaksi täysin samanmallista lusikkaa, jotka on ulkoiselta profiililtaan samanlaisia. Toinen on vaan tehty selkeästi ohuemmasta pellistä kuin toinen. Ja tämä vaikuttaa tämän professorin uintiin aika paljon ja uittoonkin jonkun verran. Perusproffa jo sellaisenaan käytännössä vähän leijaa, mutta jos me nyt katsotaan, että mikä ero näissä oikeasti tulee sitten tuossa leijaavuudessa siinä vaiheessa, kuntota lähdetään oikeasti peltiä keventää. Lusikoiden uittotekniikka oikeastaan kaikilla lusikoilla on hyvin samantyyppinen. Eli käytännössä kelataan, pysäytellään, jolloin se lusikka lähtee tekemään itsessään, Metallinen lusikka vajoamaan. Se vajoamisliike on kaikissa vähän erilainen. Toiset tekee nimenomaan tuosta pientä keikutusta, jotkut menee niin kuin käytännössä koukku edellä, perä edellä, pohjaan. Mutta monta kertaa niin kuin monessa lusikoissa tai osissa lusikoista se pyytävyys perustuu siihen uintiin ja osissa perustuu siihen, että sitä uintia katkotetaan, annetaan sen leijata. Varmaan niin kuin veden aikaa kesällä lusikat kestää vauhtia. Niitä pystyy kelaamaan aika reippaasti. Samalla niitä syvyysalueita hallitaan. Jos on painavampi lusikka, niin sille pitää antaa vähän enemmän matalassa kyytiä niin sanotusti, ettei se mene pohjaa. Ja taas sillä pystyy syvältä kalastaa jopa omalla tavallaan lähes jigaamalla. Eli painava lusikka laskee pohjaan, pompauttaa, kelaa pari kertaa. Laskee pohjaan, pompauttaa, kelaa pari kertaa. Joka on ollut kylmän veden aikaa ihan hyvä tekniikka. Ja lusikoissa on vähän se, että tietyt lusikkamallit tuppaa kiertämään sitä siimaa. Eli se haukiperukkeen jatkona kannattaa tosissaan käyttää sitä leikaria, koska se voi pitkän päälle kiertää se siima aikalaiselle sykkyrälle. Itsellä tässä ei tällä hetkellä ole leikaria, mutta jos niin lähdettäisiin kalastamaan pelkästään tällä setillä lusikoilla, niin se leikari aika nopeasti tulisi siihen. Mutta nyt meillä on siiman päässä samasta lusikasta toi selkeämpi, ohuempi ja kevyempi malli. Ja katsotaan, oho, menipä hieno heitto. Tietysti ohuemman heitto varsinkin tuulessa tuottaa haasteita, mutta tässä tulee nyt se efekti, mitä haetaan, eli tuo leijaavuus. Eli kun se uppoo hitaammin, niin se oikeasti alaspäin mennessä välkyttää itseensä koko aika. Eli paljon isompaa liikettä, eli se on vähän niin kuin menee ton veden mukaan hyvin erikoisesti kuppipuoli alaspäin. Eli ohuempi pelti on luonnollisesti herkempi uimari. Ja upotessaan ei mene niin nopeasti, eli siihen tulee se leija-efekti. Se tekee välillä, menee pyöriä, liukkuu ja leijailee alaspäin. Ja se on monta kertaa se paikka, missä se kala iskee. Ja kuten vaapuissa, niin lusikoistakin löytyy todella kova kovapotkusia, potkuisia lusikoita, mitä on myös helppo tuunata. Ja yksi helpoimpia tuunauksia on se, että koukun vaihtaa esimerkiksi sinkkukoukuksi, eli yksi haara koukuksi, ja laittaa sinne jatkoksi jigihännän jolloin siellä lusikkaan saa siellä vedessä rajusti hahmoa. Itte on käyttänyt näitä häntiä näin ja muun muassa minouspuuneihin on tullut myös pyörättyä pienempiä jikihäntöjä koukkuun jatkaakseen sen minouspuunin hahmoa. Mutta se hahmo on todella paljon isompi silloin, kun siellä on se sirppipyrstö perässä. Jos me katsotaan nyt tuossa vedessä, miltä tämä näyttää, niin se lusikka tekee työtä. Totta kai se jiki jonkun verran sitä lusikan uintia kuolettaa, mutta se myös hidastaa sitä vajoamista ja tuo siihen vedessä paljon enemmän hahmoa. Ja ihan niin kuin melkein kaikilla haukiviehillä, niin pitäkää se siima kohti suorassa sitä lusikkaa nähden. Koko ajan kun kelaatte, jolloin se kala iskee, niin helppo tehdä vastaisku. Nostaa nopeasti vaan vapa pystyy, jolloin se tartuttaa sen kala. Mutta lusikkakalastus on helppo. Eli esimerkiksi just nuorten kanssa, aloittelijoiden kanssa, niin lusikkaa sinällään erinomainen tuote. se ei vaadi nyt mitään se käytännössä pyytää, kun sitä liikutetaan. Eli kelataan, se pyytää, kun se pysäytetään, kun se vajoo. Et oikeastaan tärkein on hallita se syvyysalue, eikä heittää sitä sinne liian pitkälle kaisilikkoon, että se jää kiinni.